rakkaat ihmiset, ne vitutte mitä rakkaita, aina ne tunnesteellisia. Ihmiset. Vieraslistasta päätellen kuitenkin puolet teistä on Hynnysen sukulaisia. Kyllä. Helvetti kun lapsia. hävetti laittaa listaa tänne saatana kun en tiedä. Mut Salosen Susselle helvetinmoinen kiitos. Se on joo, kiitos sille, joka laittoi tärkeissä osassa tätäkin festivaalia. Työkin saisitte kiittää sitä. Susse perkele! Outo nimi, onko se tyttö vai poika? Mies vai nainen? No, se on kyllä nainen, mutta että kun vittu... En ole ihan varma niitä. Sä oot kokeillut vaan peppupuolta, niin et oikein tiedä. Come on, yeah. No niin, viimeinen biisi. Jouni, lopeta tää höpötys. Se olen minä, joo, kyllä. Joo, mut myö ollaan. Lapsia, joiden puhetta emme ymmärrä. Joku viikko ei voisi. Neidon joo niin. Neidon kakkupeet tuokkuvat. Joo, ikuista pyörytään. Ja se mies, Jussi seisoo yksin suon laidallaan. On kuinka pudonnut räpäluu ikisellä poskella. Eikä mies tiedä mitä tehdä, mihin mennään nyt. On sillä kylmää, tytön sisälläni on. Minä olen ja elän ja hengitän yhtä suurta Jumalaa elämän. Alueesta kepereillä toimivat kapakat, pilotalot, markkinat, paterit, kaupunkien värivalot. Mutta minä olen ja elän ja hengitän yhtä suurta Jumalaa elämän. Alueesta kepereillä toimivat kapakat, pilotalot, markkinat, paterit, kaupunkien värivalot. Katso ulos ikkunasta, en näe iloa täällä. Levin niitä ihtolaattikoita, näkäin siellä ei tapahtuikaan. Josta yksin huomioon.